kuis paljon mä tänään mahdon saada? 1683, herra presidentti. Muistaksä, mikä se on se ennätys? Eilen oli 1905, toissa päivänä 1244 edellinen. Ei kun mä meinasin, että mikä se on siinä Guinnessin ennätysten kirjassa. Että ei anna olla. Tuosiks mulla pyyheliinaa ja jotain juotavaa? Hetki vain, presidentti ottaa teidät vastaan aivan kohta. Erik Lundholm, olkaa hyvä. Istumaan. Istukaa, ohjaaja Lundholm. Anteeksi, nyt tämmönen viivytys. On niin paljon ruvennut työt haittaa harrastuksiin. Mun on ollut pakko vähän nipistää jostain aikaa harjoitteluun. Muuten tuppaa toi taito ruostumaan. Ai, mutta millaista asiaa sulla on? Niin kuin olis? Ohjaaja Lundholm on tullut tänne erään valitettavan. Hän sää pojan itse kertoo. Kertokaa asianne, ohjaaja Lundholm. Niin, herra. Presidentti on varmaan kuullut, että ohjaaja King Kranzenjammer tulee yli huomenna tänne Suomeen kuvaamaan kohtauksia uuteen jännityselokuvaansa. Kyllä mä jotain kuullut siitä olen. Mahtaaks se olla juuri se, josta tää Virpi Miettinenkin on mukana? Herra presidentti on kuullut. No ne Virpi Miettisen kohtaukset jätettiin pois. Jos minä saan hiukan selostaa taustaa. Jaa, olkaa hyvä vaan. Joo. Tämä Suomessa kuvattava kohtaus, se käsittelee Etyk-kakkosta. Tässä Neuvostoliiton ja USA:n valtuutetut järjestävät ystävyysjalkapallo-ottelun. Siinä ovat joukkueessa ulkoministeri Haig, hänen jalkojaan muuten esittää Atik Ismail. Ja sitten ulkoministeri Gromyko, hänen jalkojaan esittää Hannes Häyrynen. Joo. Eiks lentopallo olisi kauhean paljon jännempää? Tämä kohtauksen punainen lanka on itse pallo. Nimittäin erään kolmannen valtion agentit ovat kätkeneet siihen radiolla toimimaan mikropommin. Agenttien tarkoituksena on saada suurvaltojen suhteet oikein pahaan riitaan niin, että ne syyttelevät toisiaan siitä pommiattentaatista. Joo, mutta nyt se pallo on sitten hukassa. Jaa, kukas sen sit mahtais löytää? Suomen ulkoministeri vai? Ei vaan. Se pallo on nyt ihan oikeesti hukassa. Se pallopommi valmistettiin VVTT:n koelaboratoriossa. Se katosi autosta matkalla Ruutsalon varuskuntaa. Jaa, mitäs ne mahtava maksaa jalkapallot tänä päivänä? Herra presidentti ei nyt ihan oikein ymmärrä tätä asiaa. Tämä on hyvin vakava paikka. Nimittäin se pallopommi räjähtää, saattaa räjähtää jollakin määrätyllä radiosignaalilla. Jaa, teitin pitäisi siis vissiin ruvet hakemaan sitä palloa. Aivan niin. Siksi minä pyytäisinkin teiltä tasavallan presidentti armeijan ylipäällikkönä, että te määräisitte pikaiset suuretsinät alueella. Minä otan heti yhteyden pääesikuntaan. Ei nyt niin paljon kauhean kiirut kannata pitää. Siinä saattaisi syntyä vaikka mimmonen paniikki, jos meet sillä lailla sinne oikean armeijan kanssa hyökkäämään mennään. Mutta teidän vierailunne kyseisen varuskunnan naapurikaupunkiin on ainakin heti peruutettava. Ei kai se nyt mikään atomipommi sentään mahra on. Vanhan kaukopartiomiehenä mä ehdottaisin seuraavanlaista toimintasuunnitelmaa. Tulkaas, ohjaaja, vähän.
Tämmönen olisi sopiva. Niin, jos teistä joku on joskus ollut sodassa, niin te